Julistettakoon Kotkaan armon joulurauha niin, ettei kukaan toista puheilla loukkaisi, eikä tekisi pahuuksia tai ilkeyksiä itsensä tai toisten päänmenoksi, eikä masentuisi edes liiallisesta tuulesta, lumituiskusta tai lumettomuudesta. Tyytykööt ihmiset hetkeksi elämään ilman marinaa pienistä tai suurista vastoinkäymisistä. Joten vallitkoon ilo ja auttamishalu tänä jouluna ja tulevaisuudessa niin, että väsynyt matkustaja pääsee majapaikkaan, että merellä myrskyyn joutunut laiva löytää suojaisan sataman, että eksynyt sielu saa ystävän ja surullinen sydämeensä kauan kestävän ilon. Rauhoittukaatte siksi, että lähimmäistä rakastaisitte ja auttaisitte, saadaksemme kaikki sydämeen yhtä hyvän olon kuin ensimmäisenä jouluna. Sillä muistettakoon, että huomenna juhlimme Jeesuksen syntymää. Rauhoittukaatte sen pyhän tapahtuman kunniaksi, ajattelemaan kaikkea, mitä maailmassa ja omassa elämässänne on tärkeätä, kaunista ja arvokasta. Kulkekaamme aina sydän ja mieli joulurauhassa.